niin pienoinen. Tunnen sen. Olen niin pienoinen. Pienoinen aivan. Suuren vuoren juurella laulelen. Ei tarvitse hätäillä lainkaan. Kun jotakin tarvitsen, isäni antaa. Hänen lupauksensa minua kantaa. Ei tule minun peljätä vaaroja maan. Kaikilla teilläni suojan häneltä saan. Vuorilla, jyrkillä rinteillä, kivien keskellä. Tiedän sen, hän seuraa kanssani matkalla. Kohti kotia kuljen, varovasti astelen. Isäni antaa sen, minkä tarvitsen. Herra, minun Herrani, sinä olet minun Jumalani. Sinulle huoleni kannan, kaikki taakkani jälleen annan. Metsäpolulla sen kokea taas sain, kun luonnosta vastauksia hain. Lintusten laulua kuuntelin, kiitos laulua Luojalle se lauleli. Ajatukseni kulkivat kaukaisuuteen, aivan lapseni lapsuuteen, kuinka rukous oli silloinkin auttanut. Taivaan isä on uskollisena pysynyt. Rukouksen talo, sinä Herrani, minä, vanhuskas, juoksen sinne ja saan turvan. Sen koin juuri tänään, sinä minun turvani. Herra, olet ilon lähteeni, olet kaikkeni. Odottamisen vaikeus. Keskeneräinen asia mielessäni velloa. Tiedän, että rukoilijat jatkavat aina vaan. Huudamme sinun puoleesi. Taas kerran tuska raastaa. Ei lopu huoleni. Tahdon pois, piiloon, pakoon. Minne tahansa, kallion rakoon. Kuinka toivon kuulevani ilouutisen. Rakkaani on ottanut vastaan Herran Jeesuksen. Odotan viestin tulevan eräänä päivänä, koska tiedän, parempi elämä on silloin edessä. Herra, sinä olet luvannut. Herra, sinä olet kirjoittanut. Ei kukaan tule minun tyköni, ellei. Ellei mitä? Ellei halua. Ei toki, vaan ellei isä häntä vedä. Juuri niin, sinä vedät, tahdothan isä, kaikki valtias, joka uskoo, että Jumala on kaikki valtias, niin ei ole syytä vajota toivottomuuteen. Näin on. Kiitos Jeesus, sinä pelastat hänet.